Moikka kaikki! Joo, teillähän on järjestys vaihtunut. Järjestys on vaihtunut nyt. Täällä on näin. Täällä kävi semmonen ranskalainen sisustussuunnittelija ja La Feu Mouffaut oli sen nimi ja sen kanssa yhdessä suunniteltiin tässä ja ompelin tuossa verhot, uudet verhot tuohon ja noin. Täällä on näin ja tuolla on vinyylit nyt. Noin. Tämä sohva on tiellä. Toinen sohva on tuossa. Siinä on sitten tuo vieras nurkka ja tuossa on tuo ja näin nikkästi. Nää se vaihtojärjestys. Vaihtelu virkistää aina välillä. Windowsia on tuossa asetelemassa. Mulla oli tuo kone pielellä, niin 108 päivää putke. Niin vähän rupes semmosia merkkiä tulemaan, niin yleensä minä puolen vuoden välein muuten, niin puolen vuoden välein suunnilleen, niin vetää se aina uudestaan sen, niin nyt kävi huono tuuri, kun rupesin asentamaan, niin en muistanut, että tuossa oli saatana tuo DVD-aseman paskana. Tuommoisen vanhan aseman löysin sitten. No se minä tuoltakin saanut se, mutta tuommoinen nyt löytyi irrallaan, niin Sen laitan tuohon väliaikaisesti, sen aikaa kun saa asennettua tuon Windowsin, niin se vetää sitä nyt uudestaan. Vai mitä myritsen? Tässä on sitten tämmönen kiva pöytä, tässä voi olla näin ja istua ja tuossa treffikumppanin kanssa voi olla tässä ja mansikoita ja champagneita ja vähän laitetaan kermavaahtopilluja, nuolasta ja näin. Tässä on sitten niin ranskalaisen tässä on ranskalaisen muotisuunnittelijan tekemä lamppu. Katsokaa tätä tunnelmaa. Laitettepa valoja pois, niin näette tätä tunnelmaa. Oi, katsokaa tätä tunnelmaa. Kylläpä pimpsat kostuu. Katsokaa. Näin, katsokaa. Ranskalaisen muotisuunnittelijan tekemä lamppu. Tuohon lampun päälle laitettamaan tommonen tötterö. Se on siinä. Katsokaa. No niin, nyt on vittu asennettu Windows ja ohjelmatkin alkaa olla asennettua. No mullahan on Corel Video Studio. Editointiohjelma, sehän tarvii videolle. Google Chrome. Tuo on nyt tuo mobiilipartneri, Mokkulan paska, Photoshop, uTorrentti, Sam Broadcasteri, tuo siis radio-ohjelma, Mirkkiä, tuommoiset, eipä sinä nyt, perusohjelmia. Kaikkea turhoa vältän paskoa asentamassa koneella, vittu. Mitään turhaa paskaa sinne ei kannata asentaa. Ja joella kun on vittu tämä ihan täynnä kaikkee paskaa vittu. Tiedättekö mikä tämä on? Tämä on pilluskanneri. Tässä kun tullaan, tämä on pillu kautta persereijän puhtaus skanneri. Tulee nyt pimperoni, tällä skannataan. Se antaa heti sitten ääniä, jos pyllyssä on kakkaa. Mittaa kosteuden, kaikki. Hommaa sinäkin nyt edullisesti, vittu, pilluskanneri. Tilaa sinäkin pottukoiran pilluskanneri.
Vain 99, vain 99 tämän kuukauden. Kun tilaat nyt heti, saat kaupan päälle pussillisen vessapaperia. Täältä jos näitä pitää ottaa yksityiskohtia, niin tuossa italialainen muotisuunnittelija teki mulle tommosen kukaan. Suunnittelija Muzzo Mazzo. Tuolla on sitten ihan perinteinen Finvarin kynttilä, se voi tunkea vaikka jonkun perreikki, jos haluaa. Tuossa on tommonen vitu patsas. Tällä voi sitten vettä vaikka piehän, jos tullaan oikein runkkari joku tuohon vinkumaan. Tuolla piehän ja näin. Siinä on sitten tuoksuja ja tuossa ei ollut tuoksuja. Tuossa on vähän tuoksuja. Näin. Näin se homma toimii. Nyt laitettepa suunnolle. Aamu. Aamujyvät. Sitten kohta tilattaa sulle. Ei. Kohta tilattaa Bruno sulle niin. Tuos niin. Lisse eväästä. 30 kiloa. Niin. Kohta tilattaa Saksasta eväästä. Ei. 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 Ensin otetaan lupaa. Ole hyvä.